Fool. Joo, mä sain se. Tai putos. Oho, hyvä. Joo, mä sain se kuolla. Nice. Juoksee alas. Mä saanko knockup tossa? Sillä on varmaan kaveri täällä jossain. Ei vittu! Kyllähän... Pääsee ihan just suojaan. Joku juoksee. Ei vittu, se osu muuhu! Meni varmaan katolle, täällä on ovikin. Joo. Sain pudotettu. Sain tapettu. Toinen. Ai vittu. Ei vittu, elä kiipaa. Joo, mä sain. Se kuoli sille kaveri. Putos suora. Joo. Täällä on äijä. Se on pudotettu. Sillä on luultavasti kaveri. Sait sen? En. Ei vittu se meni. Palataan tänne ovesta edes suoraan. Joo, mä sain. Hyvä. Missä on 140? Missä sä näet? Makas. Vittu, se on downattu, loppupanos. Oikeat tulee kans. No, mä saan tän yhden. Oikeat tulee. Mun nyt nää porukka rupee kiertää tätä sinne. Täällä on äijä, täällä on äijä. Mä sain pudotettu se silloin kaveri. Tää valkoinen talo saadaan vallattu. Ja tää on näitä. Mä näen se. Tai se heilu, että tulla kaveri kanssa.
mä saan sen. Mitä vittuu? Tulee. Kuoli. Vittu, tulee varmaan vielä. Kaveri ihan mun vieras. Tulee mun luo. Joo. Suoraan mun päälle. Vitut, ammussa, ammussa. Se on puu takana jämmäs. Joo, mä saan. Voi vittu. Joo, kyllä mä sen. Ai vittu, se saa mut alas. Mä sain. Hyvä, hyvä. Mä sain toisen. Mut ne yritetään pomua. Joo, ne on kuollut mun ne jatka. Kolmesta, joo. Kolmesta. Kaveri makaa se. Tulee saa. Hyvä, mä saa. Eiku. Juu, siellä on kaksi jatkaa. Nyt on taistoa. Varo. Mä saa. Ai vittu. Knockdown! Ah, vittu! Ah, tämä on ihan vaan normi ase. Mercy. Mä sain... Vittu se sai sut. Tai joku muu. Onks siin puujuoras toinen jäi? Oh. Joo, mä sain sen. Varmaan! Ei vittu, autokin tulee jos... Mä osaan kääntää niitä nopeasti lennossa. Tuolla.
Mä taisin hammutta. Vito ampuu noin pitun nappi, mikä on? Glock. Putos. Oota. Mä sain sen toisen pudotaan. Mä otuin sen kerran, toisen kerran. Sieltä olevan. Mä sain pudot. Onks se kuollu jo? Nyt se kuollu. Tos. Kuolet. Totta. Osu no, otsa. Näistä, ala näistä. Mä katon sun back. Kuole. Ei ku knokkas. Se kaveri menee ressaasta. Kuole. Yritä kattoo. Kuoli. Molemmat. Vittu mä rakastan tätä asia. Tähän. Joo. Otse. Okei, okay, no kuoli. Mä oon sinne. Mä sain pudotettu se snipu. Mä sain tapettu se snipu. Hyvä. Kuoli. Nyt tänään ne siellä vuorella olevat. En mä oon vedessä, mä pystyn ampumaan. Mä sain pudotettu sen toisen jätkän. Mä yritän sihtää tätä kalliota, että enää suhtaa altaan. Mä menään sen toisen. Tää on kuollut. Se on siin vasemmassa. Kuolen nyt saatana. Hyvä. Hyvä, hyvä. No mä sain. Mä oon muistanut, et siit ottaa damakeen, jos niin paljon. Naps. Nice. Mä tapaan ainakin sut, jos se on sun kaveris. Hello. Vittu sä juokset suoraan ettei kun ammuista. Tuli jalan. Sain sen. Kyllä on kaveri, mä kuulen jalan. Täällä. Mä sain. Se oli yksi. Mä sain pudotettu se. Okei, se kaveri on täällä. Paljon sulla on hiipareita, tässä menee hetki. Joo, mä sain. Mitä vittuu, tossa on jätkä. 110 makaa katolla. Mä sain pudotettu. Mä sain pudotettu sen kaveri headshotilla. Vielä kauemmas. Tuolla on toinen kaveri. Jos mä sain ne molemmat. Hei. Täällä on äijä, täällä on kaksi jätkää, täällä on kaksi jätkää tässä. Pudotti mut, se toinen on pudonnut, se toinen on se talous vasemmin. Joo.
Mä sain ne molemmat. Tää. Joo, mä sais. Vittu takaa tule. Vittu sä kuolet. No se ylhää. Mäkeä ylös puuta kohti. Sain pudotettu sen toisen. Sain espoilta. Älä nouse ylös, mä oon mun syyli. Mä sain osin. Toinen. Ai vittu, mä putosin. Me jemmaa johonkin. Ruumilla on. Koska mä heitin samaa aikaa kuin mun. Ne on sisällä talossa. Se. Nyt se meni talous, osuvas mua. Äijä. Enkä osun. Joo, se menee tuolla. No joo, mä sain. Putos. Puun takana se kiven takana. Joo, no, tässä on ihan vieressä, kiven luona. Mennä seinähän. Tässä on kaksi jätkää. Kuoli molemmat. Kousu. What the fuck? Joo, mä sain pur... Sun edes vai? Ampuu mua. Joo, mä sain pudotettu sen kaveri. Mä sain tapettu. Joo, mä sain molemmat. Tai noissa saat... Saat tulla. Se kaveri... Tossa se juoksee. Se juoksee tonne sivu... Mä sain toisen headshotin. Jes, mä sain ne molemmat. Kaveri tulee. Hyvä. Joo, mä sain sen. Kaveri. Tulee sulle. Joo. Meni sen... Kuvasen jutun alle. Mä en tiedä mikä mun osuus, onks mun krano vai mitä? Aa, täällä mun vieressä jo makaa yksi, etkä pääse kranoon. Mä sain sen toisen. Tän iso punaisen paskan. Joo, mä sain sen. Tää on first aid. Joo, tuo. Kaveri mä sais. Ei jättäis mun vieras. Joo, mä sais. Joo, tuolla, vestis. Joku muukin ampuu tänne. Sain pudotettu ihan. Sitten on kaksi jätkää portailla. Toinen oikea. Joo. Hyvä.
fine, molemmat. Keskäys sisältöön on... Se toinen on tuo vähän pidemmällä oikealla. Okei, se putos kaa. Hys. Tämä five. Tuolla näkyy. Mä sain. Kohta pienen, nyt pienen. Yes. Hyvä. Toinen jätkä. Mä pudotettu, se kaveri sai pudotettu, mutta se on auki. Mä sain sitä.